Sama teema kaikkien näiden lentäjien kesken. Ne lentäjät, kun täällä lentävät, ovat aatteen palo kohdistuu näihin lentokoneisiin jatkuvasti, eli myöskin vapaa-ajalla he tuppaavat lentämään lentokoneiden harrastuksenaan. Elämä siis on yhtä ilmailua suurimmalle osalle herroista ja rouvista täällä kentällä, jotka teille tänään esiintyvät. 86, jolloin se oli ollut 4 vuotta palveluskäytössä Neuvostoliitossa. Nyt jälleen kerran täällä Oulussa. Tällä hetken tauon jälkeen 29 tuotu teille katsottavaksi